Rakas päiväkirja. Laiva rantautui lopulta helvetilliseen Mandaleihin. Boskierot hyökkäsivät suoraan iholle ja selvitäksemme hengissä oli takseesta valittava vähiten pelottava vaihtoehto. Mandalay muistutti pölyistä helvetin esikartanaa, jossa oli pimeää myös keskellä päivää. Boskier kuljetti meidät vankilaan, jota villit jostain syystä kutsuivat hotelliksi. Yöllä heräsimme raamatulliseksi luulemaamme vedenpaisumukseen, joka kuitenkin paljastui armottomaksi hikoiluksi. Eihän tyrmämme lämpötila ollut laskenut edes yöllä alle 50 celsiuksen. Aamulla uskoimme syövämme viimeisen ateriamme ennen Inle-leikille siirtymistä. Kun taksi kurvasi vuoristotielle, tiesimme loppuumme koittaneen. Vara-antropologi Jungar päätti tarttua viimeiseen oljenkorteen, tuohon elämän eliksiiriin, eli kylmään olueeseen. Kuljettamme ei arvattanut, mihin ryhtyi toteuttaessaan viimeisen toiveemme muutamasta kylmästä oluesta. Loppumatkasta oli sumuista ja lopullisesti menetimme tajuntamme auton kurvaillessa henkeä salpaavien rotkojen reunoilla. Heräsin kummallisen kanavan reunalta. Olinko tullut Burman Venetsiaan? Vara-antropologin löysin hotellin uima-altaalta. Hän ei osannut sanoa, kuinka oli tänne selvinnyt, koska ei ollut vielä selvinnyt. Olimme ilmeisesti päättäneet maallisen vaelluksemme ja päätyneet paratiisiin. Jumalani, miksi meitä näin palkitset?